On hetki, jolloin tuuli uinahtaa. On hetki, asfaltilla kiiltää. Niin odottaa, kai sydän saa unelma. On hetki, jolloin tuuli uinahtaa. On hetki, asfaltilla kiiltää. Niin odottaa, kai sydän saa. Hieno kesäteatteritaika alkaa. Lämmin kiitos näyttelijöille ja Marjalle, kun vedät tätä ihanaa tiimiä. Sulla on lämmin sydän rakkauden taiteessa, ystävä lämmin kultainen. Hyvä kesäarvostuta, kesäteatterimäkiä. Nähdään taas. Terveen Mari. Rakkauden taiteessa. Hienoa teatteria.